Hei! Tervetuloa tutustumaan Waffa ulkokuntosalilaitteistoon, joka on suunnattu erityisesti seniori-ikäisille. Laitesarjan suunnittelu pohjautuu jo 80-luvulla alkaneeseen suomalaiseen tutkimus- ja tuotekehitystyöhön, ja tuloksena on mitä erinomaisin toiminnallisilta, laadullisilta ominaisuuksilta oleva laitekokonaisuus. Waffa-laitesarjassa on 11 laitetta. Kaikki vartalon eri lihasryhmät on huomioitu ja ne voidaan harjoittaa tehokkaasti ja turvallisesti. Käytön helppous onkin ollut keskiössä laitesarjaa suunniteltaessa, kuitenkaan muista ominaisuuksista tinkimättä. Laitteisiin meno ja poistuminen on esteetön ja helppo. Kuormitusten taso on riittävän alhainen vaatimattomankin suoritustason omaaville käyttäjille. Liikeradat ovat miellyttävät ja turvalliset. Säädöttömyys sekä lisäksi mukana seuraava selkeä ohjeistus takaavat laitteiden käytön ja harjoittelun jatkumisen kannalta tärkeän onnistumisen kokemisen vain vähäisenkin liikuntataustan omaavien käyttäjien kohdalla. Teknisiltä ominaisuuksiltaan laitesarja on nimensä mukaisesti vahva. Kuumasinkitty, kalvanoitu, pulverimaalattu, vähintään 4 mm seinävän paksuudelta oleva rakenne takaa laitteiston kestävyyden pohjoismaisissakin olosuhteissa. Laitteet ovat mitoiltaan kompaktit ja saatavissa useissa eri väreissä. Tervetuloa erityisesti seniori-ikäiset edistämään terveyttä ja hyvinvointia Waffalta perustalta.